Moikka kaikille ja tervetuloa uuden YouTube-videon pariin. Ja tällä videolla puhutaan Brawl Starsista taas. Onko tämä 3. vai 4 Brawl Stars-video nyt putkeen? Mutta tällä videolla puhutaan Brawl Starsin koko historia vuodesta 2017 vuoteen 2026. Tänään käydään läpi Brawl Starsin koko historia. Miten peli syntyi, miten se muuttui vuosien aikana ja miten siitä tuli yksi maailman suosituimmista mobiilipeleistä. Aloitetaan. Vuosi 2017. Kaikki alkoi kesäkuussa 2017. Supercell julkaisi Brawl Starsin ensimmäisen testiversion eli betaan. Aluksi peli oli saatavilla vain iOS-laitteille tietyissä maissa kuten Kanadassa. Peli näytti silloin täysin erilaiselta kuin nykyään. Ohjaus tapahtui pystyasennossa, pelimuotoja oli vähemmän ja brawlereita oli huomattavasti vähemmän. Kehittäjät muuttivat peliä jatkuvasti pelaajien palautteen perusteella. Vuosi 2018. Suurin muutos. Vuonna 2018 tapahtui yksi pelin historian tärkeimmistä muutoksista. Peli vaihtui pystyasennosta vaakatasoon. Tämä paransi ohjausta merkittävästi ja teki pelistä sujuvampaa. Joulukuussa 2018 Brawl Stars julkaistiin maailmanlaajuisesti Androidille ja iOS-laitteille. Miljoonat pelaajat liittyvät mukaan ensimmäisten viikkojen aikana. Vuodet 2019-2020. Räjähdysmäinen kasvu Brawl Starsiin. Peliin lisättiin paljon uusia brawlereita, pelimuotoja ja skinejä. Samalla e-urheilu alkoi kasvaa ja maailman parhaat pelaajat kilpailivat suurista palkintorahoista. Myös karttojen määrä kasvoi jatkuvasti, mikä toi peliin paljon vaihtelua. Vuosi 2021 Brawl Pass kehittyi. Brawl Passissa tuli tärkeä osa peliä. Jokainen uusi kausi toi mukanaan uuden brawlerin, uusia skinejä ja paljon palkintoja. Pelaajilla oli jatkuvasti jotain odotettavaa. Vuodet 2022-2023. Suuria uudistuksia. Näiden vuosien aikana peli sai paljon uusia ominaisuuksia. Laatikoissa luovuttiin, mikä oli yksi pelin historian suurimmista muutoksista. Tilalle tuli uudenlainen etenemisjärjestelmä, jonka tarkoituksena oli tehdä uusien brawlereiden hankkimisessa selkeämpää. Samalla lisättiin uusia pelimuotoja, varusteita, hyperchargeja ja runsaasti tasapainomuutoksia. Vuodet 2024-2026. Peli on jatkanut kasvuaan uusilla brawlereilla, tapahtumilla, skineillä ja pelitiloilla. Meta on muuttunut monta kertaa ja lähes jokainen iso päivitys on nostanut uusia brawlereita vahvemmiksi. Brawl Stars kuuluu edelleen maailman suosituimpiin mobiilipeleihin ja sillä on miljoonia aktiivisia pelaajia. Esimerkiksi minä. Miksi Brawl Stars menestyi? Yksi tärkeimmistä syistä on se, että ottelut ovat nopeita yhden pelin tai voi pelata muutamassa minuutissa. Lisäksi peliä päivitetään säännöllisesti, uusia hahmoja, tapahtumia ja ominaisuuksia tulee jatkuvasti, mikä pitää pelaajat kiinnostuneina. Pelin helppo aloitus ja kilpailullinen syvyys ovat houkutelleet sekä satunnaisia että tavoitteellisia pelaajia. Siinä oli Brawl Starsin historia vuodesta 2017 vuoteen 2026. Jos pidit videosta, muista tykätä ja tilata kanava. Kommentoi myös minä vuonna sinä aloitit Brawl Starsin pelaamisen. Ja se on moikka moi!